Ja tervehys taas, ystävät rakkaat, maisimasokset täällä jälleen. Ja, tiedän, te varmaan olette huomannut, että pidän hirveästi T-3485. Ja tämä ei se ole. Tämä on type 58. Näyttää samalta, mutta tämä on huonompi. Ja pitkästä aikaa hommasin tän taas. Ja syy siihen löytyy siitä, että mä aion nyt tutkia niitä medium-tankkeja. Ja no siis, kun mä sanon, että tää on kuin T-3485, niin siis tämähän näyttää siltä. Ja tää käytännössä on. Tää käytännössä on T-3485, joka vaan oli myyty Kiinaan. Ja oikeastaan vielä sitten niin se, että kiinalaiset sitten vähän niinku teki omaa muutostaan siihen vielä, että vähän niinku kiinalaisti sen. Mitä ikinä sitten nyt tarkoittaakaan, mutta ne ei kyllä parantanut sitä ainakaan. Eli olennaiset erot tämän ja T-3485 välillä on. No, täällä on heikompi paino- ja voiman suhde. Elikkä tää menee ylämäät hitaammin, tää kiihtyy hitaammin. No, paitsi tietenkin sitten riippuu vähän maastosta, maastoliikkuvuus on ilmeisesti parempi. Ja no, niin, koska siinä on järkeä, on sama runko, tasan sama runko siis. T-3485:lla tälleen jostain syystä tämä maastoliikkuvuus vaan on parempi. Logiks. Ei kannata miettiä. Seuraava olennainen ero on tykki. Sen tykki on todella paljon huonompi. T-3485 on 144 milliä läpäisyä, 180 vahinkoa. Ja se on oikein hyvä tier-kutoselle. Sen lisäksi siinä on 2,3 sekuntin tähtäysaika, mikä on hyvä. Siinä on ok tulinopeus. Ja sen tarkkuus on myös hyvä, muistaakseni 0,36. No. Tällä polosella on 128 milliä läpäisyä, joka on aika heikko tierkutoselle. 160 vahinkoa, mikä nyt on ihan ok. Siedettävä tulinopeus. Mutta tää läpäisyt vaan tarkoittaa sitä, että niin tällä on aika vaikea pärjätä tietyissä tilanteissa, kun tää ei pysty läpäisee luotettavasti kohteita. Ja tähtäysaika tällä on sama. T-3485:lla tämän tarkkuus on muistaakseni pikkusen heikompi. Tai sitten sama. Semmoinen olennainen ero näillä myös on, että T-3485:lla on muistaakseni 8 astetta gun depressionia ja tällä on 5. Ja se on kiinalaisten medium tankkien kirous oikeastaan. 5 astetta gun depressionia. Oho, se sillepä jäi hyvin HP. T-3485, jos mulla olisi ollut, niin tuo olisi kuollut. Rämmätään tuo. Ja se jäi mun viimeiseksi teoksi. Teoksi tässä 1494 damagea. Ja häviö. Ja sen näki itse asiassa tuolla, näette vähän sitä gun-depressiota tuolla Panther M10 vastaan. Kun koitin ampua sitä, mutta kun ei mennyt onnistua. Elikkä teidän pitäisi saada tasaiselle maalle aika pitkälti. Ja jos vihollinen on liian lähellä, niin te ette voi ampua sitä edes runkoon. Niin kuin huomaatte tästä, mä en pysty ampumaan tästä storttia runkoon. Joka on erittäin hauskaa tietenkin. Mutta mennäänpä katsomaan vielä yksi.
No, tällä kertaa kenttänä on Ensk, vähemmän pinnan muotoja. Ja sen lisäksi miellyttävämpi matchmaker, ei ihan niin paljon tier 7 ja aika paljon löytyy tier 5, eli toisin sanoen mun tykin pitäisi pystyä läpäisemään noita kohteita. Tosin vihollista on siunattu yhdellä tier 7 enemmän, joten se on erittäin hauskaa. No, siis type 58, siis niinku, vaikka mitenkä niinku tätä morkkaa ja näin, niin ei tää oo huono. Mutta ei tää kyllä siis hyväkään oo. Varsinkin kun, no, mä vertaan tätä tosi paljon T3485, koska no, se on täysin luonnollinen kohde, mihinkä verrata. Mihinkä verrata. Mutta sieltä KV1 kun hyvä osuma. Että loppujen lopuksi, varsinkin kun ampun puhuu tier 5, niin tää 160 keskimääräinen vahinko, niin kyllä se ihan napakka on. Että ei sitä voi oikeastaan liikaa haukkua sitä. Mutta tavallaan sitä vaan kyllä olettaisi, että no, jos T3485 on saanut semmosen, mikä tekee 180 ja läpäisee 144, niin mä oletin, että, tai toivoin, että tää voisi saada saman kaltaisen tykin, mutta ei. Ja just tällä hetkellä mulla on edessä tosiaan Easy 8 Sherman T34 ja KV1, mutta tossa niinku, jos katsoitte, niin mä en paljastanut itteen niinku yhdelle kerrallaan vaan, paitsi siinä kun ekaa kertaa meni, koska mä en huomannut sitä se Shermania tossa, niin jaha, ja T34 päätyy mun taakse, jotenka tässäpä kävi huonosti kohta. Jos mä en jotain tee, siinä on tuo Sherman, onneksi tuo ei ole jumbo, koska silloin mä olisin kuusessa. Ja KV1 tullut edestä, ja nyt alkoi se T34, oh shit. Mä en tiedä mistä tuo meni, mutta tässä tullut on nyt kiire. Onneksi tuo Easy 8 ja KV ei lähtenyt mun kimppuun, koska mä olisin hävinnyt, tai mä olisin kuollut siihen paikkaan. Ja ilmeisesti tuolla T-kulunnassa hajosi torni, koska ei kääntynyt hirveän hyvin. Noniin, moottori piti korjata äkkiä. Sytyin siinä tulleen ja KV1 pystyy periaatteessa tappamaan, mutta yhdestä, no ei tapa enää. Shermani ei pysty mua yhdestä niittaamaan. Eikä niittaakaan. No, toi oli vähän semmonen hektinen tilanne. Siinä oli pakko päästä eroon sitä T34:sta ja päästä kauemmas noista Shermanista ja KV:stä. Siinä olisi voinut käydä tosi rumasti. Mutta onneksi selvittiin. Ja tilanne jatkuu. Wow, okei, okay, komeet. Se on potentiaalinen one-shotti, mutta todennäköisesti ei. Ja siinä on se meidän kylpyamme. Perhana. Ja panssarina ajo eteen ja boom. Kiitos. 18 HP:tä mulle jäi. No nyt siis kuka tahansa noista voi ampua ja sirpaleen muuja niin mut siihen paikkaan. Ja nyt ollaan 3-4 vastaan, eli mikä on nyt tärkeintä tässä tilanteessa? On pysyä yhdessä. Tärkeintä on pysyä nyt yhdessä. Panzernonen lähti mun perään, joka on hyvä. Se kulkee mun matkassa sitten. Ja mä yritän päästä A4-3 luokse. Minkä takia mä menin tota kautta? Siinä oli mahdollisimman paljon oli suojaa ympärillä, että ei tulisi semmoista pitkää suoraa. Niin kun tulee esimerkiksi tuossa vitoslinjalla, kun me lähdette katsomaan kartasta tuota viitosen kohdalta alaspäin, niin jos siellä olisi joku ollut, niin mä olisin ollut aika vaikeuksissa. Ja nyt tehdään Stur, Emil ja Grommel, okei. Ja meidän A43 on yksi. Ja käyttää 57 millistä tykkiäkin ihan. Kova DPM silloin. Mutta tuo Grommel voi tulla sotkemaan asiat, joten ouch, osuin tornin kattoon. Mutta Cromwelli ei oo kiinnostunut minusta. Mä olisin ollut one-shotti. A43 hoiti Sturrin ja minä hoidan Cromwellin. Jos tuo olisi ampunut minua tuo Cromwell, tää olisi voinut päättyä ihan eri lailla.
Tai no, ei välttämättä. Mutta kuitenkin se, että se olisi ollut paljon paremmat mahdollisuudet voittoon. Koska A43 olisi kuullut kolmesta osumasta. Ja Cromwell ei olisi kuollut kolmesta osumasta tuolla tykillä, mikä A43:lla on. Niin, mut osoittanut pois. Ja sen jälkeen olisi todennäköisesti olisi A43:n myös saanut. Ja silloin tää homma olisi päättyä ihan erilaisen. Kun katsotaan, että meidän Panzer 4 on vielä täysissä HP:ssäkin, niin no, todennäköisesti tässä nyt ei enää huonosti käy. Tiedetään nyt nimittäin, missä vihollisen KV-1:ssä on. Se oikein isolla lipulla heiluttaa meille, että olen täällä. Ja sielläpä se on. Ei ole täysissä HP:ssä edes, niin eipä ole paljon hätääkään meillä. Ei muuta kuin kaikki yhtä aikaa, kun mennään vaan, niin se siitä. Ja mä en aio olla se ensimmäinen, koska jos silloin se derppi tykki, niin se ei paljon vaadi, että se minut niittaa. Ja siinä se on. Yritin päästä moottoriosumaan ottaa, mutta siinä olikin näköisesti suojaa vähän silleen. Boom. Siitä. Typö viskasi, niin no. Palasin tähän jälleen kerran. En tiedä miksi. No, okei, mua kiinnostaa se T341. Mutta siis, muistelen, että tää olisi ollut paljon hirveämpi. Muistelen, että tää olisi ollut paljon hirveämpi vaunu, mutta loppujen lopuksi, niin oikeastaan ei mulla ole paljon valittamista tästä. Tykki voisi tietenkin jo olla parempi pikkusen ja kandepressioni voisi olla pikkusen enemmänkin, mutta kyllä tulla pärjää vielä, että ei tämä mitenkään mahdottoman huono ole. Tämä on oikein liikkuvainen loppujen lopuksi ja ihan hyvä DPM:kin on. Joten siirrytään katsomaan lopputulokset. Sieltä meille tuli 21,5 tonnia kredittiä, se oli päivän ensimmäinen voitto. Nyt viikonloppuna oli special eventti, että kolminkertaiset XP:t, joten 3027, eli ilman kertoimia niin tonni. Eli ihan hyvä saldo siinä mielessä. No, krittiä tuli näköisesti tehtyä aika paljon, niin kuin huomaatte. Ja tosta nähdään, että T3 tosiaan torni meni. Ja no, 1900 XP:tä base XP:nä, 4 tappoa 1368, tämä onkin toiseksi eniten. Ei kun kolmanneksi eniten, eihän se mitään. Tiger teki enemmän, mutta niin sen pitikin tehdä. Mutta se ei tehnyt paljon eniten. Top tier heavy tank kuitenkin. A43 teki kaksi enemmän kuin minä. Mutta se mikä ero meillä on, on itse asiassa no, juurikin nuo tapot käytännössä. Ja sitten mä tein enemmän spotting damagea tai sitten en. Ehkä vähän. About saman verran näköjäs. Wow. Mutta tästä sen näkee, 19 laukasta ammuttu, 16 osu, josta vaan 10 meni läpi. Se kertoo vähän tuosta tykistä ja sen läpäisystä, että se on aika heikko. Ja tuuriakin kävi, potentiaalista vahinkoa oli 1045 ja tällä on rungossa 45 milliä panssaria. Että siinä saatiin kimmoitettua muutama osuma. Mikä tuli. No, type 58, mitä tästä sanoo, ei se mikään huippu on, mutta kyllä sillä pärjää. Ja sillä pitäisi grannata se ihan kiitettävä mälli XP:tä sitten taas, että saisi sen seuraavan tier 7. Ja silläkään ei ole kandepressioni, mutta sen pitäisi olla aika lailla hyvä medium tankki sitten jo. Ja niin, no, eipä tässä tämän kummempia ja nähdään ensi kerralla.